Erilaiset päänsäryt. Minkälaisia päänsärkyjä mulla on? Ensimmäinen päänsärky on sellainen ihan pieni päänsärky, jonka sä huomaat. Mulla on vähän pää kipeä, mutta se ei sillä tavalla häiritse sua ja sä et tarvitse siihen särkylääkettä, että juomalla vettä se monesti lähtee pois hetken ajan päästä, kun sä et vaan ajattele sitä. Juot vettä ja keskityt muuhun. Toinen päänsärky. Toiseen päänsärkyyn tarvitsee yhden päänsärkylääkkeen. Mutta sitten kun sä oot ottanut sen päänsärkylääkkeen, niin se särky lähtee helpottamaan. Sitten kun se lääke alkaa vaikuttamaan, niin se päänsärky lähtee helpottamaan ja sitten se voi jopa lähteä kokonaan pois, mutta monesti se on sitten ihan pieni päänsärky, jota sä et välttämättä edes huomaa. Sitten kolmas päänsärky on sellainen päänsärky, johon tarvit kaksi päänsärkylääkettä. Ne kaksi päänsärkylääkettä pienentää sitä päänsärkyä sellaiseksi ihan pieneksi päänsäryksi. Tai sitten se saattaa lähteä kokonaan pois se päänsärky, mutta monesti ainakin mulla se pienenee sellaiseksi ihan pieneksi päänsäryksi, jota sä et välttämättä edes huomaa, eli se ihan ensimmäinen päänsärky. Neljäs päänsärky on sellainen päänsärky, johon sä tarvit kaksi päänsärkylääkettä ja paljon vettä. Kaksi päänsärkylääkettä, vettä ja sua vähän heikottaa ja saattaa tuntua silmissä. Saattaa tykyttää päässä. Eli että sä et välttämättä osaa sanoa, missä kohtaa päätä sua sattuu, vaan sua tykyttää. Sä saatat joutua olemaan pois koulusta, koska sua sattuu sen verran, sulla on sen verran heikko olo. Ja esimerkiksi matikkaan keskittyminen niin ei onnistu, koska silmissä vähän tuntuu ikävältä. Tai ylipäätänsä opiskelun sisäistämiseen ei riitä voimavarat, jos sulla on se neljäs päänsärky. Ja viides päänsärky on sellainen, että sä et pysty olemaan koulussa. Sua heikottaa. Silmissä tuntuu pahalta. Sä saatat jopa oksentaa. Se on sitten migreeniä tai hyvin migreenin tapaista päänsärkyä. Eli migreenihän on sairaus, jossa sulla tulee rajoja päänsärkykohtauksia. Eli viitonen on päänsärkykohtaukset, jotka on vähän niin kuin migreenikohtauksia. Vaikka sulla ei olisi diagnosoitu migreeniä, niin sulla voi tulla vähän niin kuin migreenikohtauksia. Eli just sellais, mitä migreenissä tapahtuu. Eli silmissä tuntuu pahalta. Näet näkyjä, valo tuntuu pahalta, äänet tuntuu pahalta. Jos sä katsot valoa, se saattaa välkehtiä se valo sun silmissä. Sä saatat oksentaa, sua heikottaa. Mulla on tällä hetkellä se neljäs päänsärky, mutta se on onneksi helpottanut aika paljon. Jos mulla on tää neljäs päänsärky, niin mä en pysty olemaan koulussa. Esimerkiksi mulla on tällä hetkellä päänsärkyä, mutta se ei ole onneksi niin paha kuin jossain keskellä päivää. Eli mulla on päänsärkykohtauksia. Eli toisaalta myös neljäs päänsärky sisältää niitä päänsärkykohtauksia. Tai se riippuu ihmisestä. Mä monesti käytän kasteltua, rättiä.
tai kasteltua hiuspantaa. Esimerkiksi mulla on tällä hetkellä kasteltu hiuspanta ja sit mulla on valkoinen panta, joka pitää sitä kasteltua mustaa hiuspantaa paikalla mun otsan päällä. Ja neljännen päänsäryn aikana mä en pysty olemaan koulussa. Mä siis lähdin kesken päivän eilen koulusta. Ja oon ollut tänään koko päivän kotona näiden päänsärkyjen takia. Eli mulla on ollut päänsärkykohtauksia, mutta ei ole ollut niin paha kuin migreenissä. Eli ei ole tuntunut silmissä. Ei ole oksettanut, on vaan heikottanut. On ollut muutenkin tosi vaipunut olo. Joten sen takia oon ollut sitten tänään kotona. Mä oon siis menossa huomenna kouluun, koska mulla on sen verran hyvä tilanne tämän päänsäryn kanssa tällä hetkellä. Tällaisia erilaisia päänsärkyjä mulla on. Mä siis tosiaan luokittelen noihin 5 eri osa-alueeseen päänsäryt. Se, minkä takia mä halusin kertoa tästä, on se, että mä tiedän, että monella ihmisellä on tällaisia samanlaisia päänsärkyjä kuin mulla.